Meillä on päivän viimeinen puheenvuoro. Tässä on moneen kertaan tullut julkisen ja yksityisen sektorin yhteistyö esille. Miten se nähdään Oulun yliopistollisessa sairaalassa, Timo? Hypätään siihen seuraavaksi. Audiotesti. Kuuluuko? Tornio, Tervola, Keminmaa, Arpela. Kuuluuko? No niin. Lähdetäänpä liikkeelle. Joo, mä oon Timo Alalääkkölä, kehittämispäällikkö OYSista ja samalla testaus- ja innovaatiotoiminnan vastuualuepäällikkö. Se, mitä me tehdään tuolla päivittäisessä duunissa, niin on just se, että me yhdistetään yritysten kyvykkyydet, terveydenhuollon tarpeet ja mahdollistaa myös niiden kehitysvaiheen ratkaisujen testaaminen yhdessä ammattilaisten kanssa. Tässä tosi kivasti mainittiin, että jos ratkaisu ei ole käytettävä, niin se jää helposti hyllylle. Tämä me itse asiassa, täällä on Korpelaisen Juha mukana, niin me kuultiin tämän Juhan kanssa niin pitkään, 10 vuotta sitten jo. Tämä haaste oli läsnä, me päätettiin tehdä asialle jotain ja perustettiin tähän terveysteknologiaa, sosiaalihuollon innovaatiotestaus kehitysympäristö Oulu Health Labs. Täällä on myös Jaana, jonka kanssa silloin kirjoitettiin kyseinen hankehakemus aikanaan, että tässä ollaan niin 10 vuotta tehty pitkäjänteistä työtä tämän julkisen ja yksityisen sektorin yhteistyön mahdollistamiseksi. Toinen puoli siellä meidän niin tarve lähtötilanteessa oli myös tämä meidän ammattilaisten ideat. Meillä on silloin aikanaan oli niin jo tuhansia työntekijöitä, nyt meitä on 18 000 pohteella ammattilaista töissä. Ideoita syntyy. Jotkut on tosi lennokkaita, toiset on käytännönläheisiä, mutta yhtä kaikki ne on arvokkaita ja me haluttiin luoda myös siihen sitten keinot ottaa ne ideat kiinni, käsitellä ne laadukkaasti ja viedä sinne parhaassa tapauksessa yritysten kanssa aidoiksi tuotteiksi markkinoille. Ja miten me tämä toteutetaan sitten tämä kokonaisuus, niin mehän pelataan Oulussa ekosysteemimallilla. Tässä näkyy Oulu Health ekosysteemin toimijat. Käytännössä toi tutkimus, innovaatiotoiminta, niin Oulun yliopisto on meille tosi tärkeä sidosryhmäkumppani. Tehdään yhdessä keissejä, tehdään tutkimuskeissejä, kehityskeissejä, mutta myös niin kuin VTT ja muut tutkimusorganisaatiot alueella, niin me toimitaan tässä Oulun innovaatioallianssin alla yhteistyössä, päivittäisessä yhteistyössä, viikoittaisessa, kuukausittaisessa. Tätä on semmoista luonnollista toimintaa. Pohde on tässä se pääasiallinen terveydenhuollon organisaatio, joka tuo mukaan sitten nämä myös perusterveydenhuollon, sosiaalitoimen, vanhustenhuollon ja kaikki nämä, mutta myös esimerkiksi ODL on sellainen meidän niin kuin ihan aktiivinen sidosryhmäkumppani. Ja sitten nämä alueen yritykset, tuossa on nyt listattuna ihan muutama, mutta näissä on kaikissa yhteistä se, että jokaista ikistä näistä ratkaisusta on joko kokeiltu meillä Oulu Health Labsissa, kehitetty yhdessä, luotu niihin vaikka käyttöliittymää, kuten Monidoriin, tai sitten annettu palautetta, ideoita, aivan niin kuin konkreettista kliinistä testausta, kuten niin kuin Serenionin kanssa tehty. Tällä kalvolla tärkein kohta on nuo asukkaat. Eli tämä kaikki, mitä me tehdään ekosysteemin muotoisesti julkisen ja yksityisen sektorin välillä, niin me halutaan tuottaa parasta hoitoa asukkaille, potilaille. Sen takia me tehdään näitä juttuja. Mutta sieltä hyötyä tulee myös yrityksille. Se rajallinen tuotekehitysresurssi, mitä on käytettävissä, niin se kannattaa käyttää just oikeaan suuntaan. Ja kun otetaan palaute kehitysvaiheessa ammattilaisilta, niin silloin ne ominaisuudet vastaa sitä tarvetta. Ei jää tuotteet pölyttymään hyllyyn. Ja miksi Oulu? Miksi Oulu on mahtava paikka kehittää terveysteknologiaa, niin me ollaan just oikean kokoinen paikka siihen. Ei olla Suomen pääkaupunki, me haluttaisiin ehkä olla Pohjois-Skandinavian pääkaupunki, se on aivan kiva termi, mutta silti me ollaan aika kaukana niin oikeasti tuosta kovasta ytimestä vaikka Euroopassa. Mutta silti me ollaan oltu tuottelias, me ollaan rakennettu yhteistyömallit organisaatioiden välille. Meillä on sopivan kokoiset organisaatiot, jotka haluaa ja kokee sen luonnollisena tehdä yhteistyötä parhaiden ratkaisujen markkinoille saattamiseksi. Ja tässä tunnustuksena siitä pari vuotta sitten Oulu ränkättiin maailman top 30 paikkoja, joissa HealthTech-startupia on hyvä luoda uusia ratkaisuja. Tuo on kova saavutus, koska siellä on paikkoja kuten San Francisco tai Pariisi tai mitkä vaan isot kaupungit ja sitten siellä on Oulu. Eli kyllä me ollaan kartalla ihan niin kuin isona pisteenä ylpeänä näytään siellä.
Muutama sana tästä Oulu Health Labsista, mitä se on konkreettisesti yrityksille, miten me toimitaan yhteistyössä. Niin tässä on listattuna nämä meidän toimijat. Oulun yliopistollinen sairaala on se erikoissairaanhoidon ympäristö tuotekokeiluille, testauksille. Pohde Wellbeing Lab -nimellä me ollaan tämä perusterveydenhuolto koko Pohteen-alueella, vanhustenhoito. Esimerkiksi ikäihmisten palvelukoti voi olla ihan hyvä testialusta jollekin ratkaisulle. Oulun ammattikorkeakoulu ja heidän simulaatioympäristöt on moniammatillisia oppimisympäristöjä. Täällä esimerkiksi Viko AR on päässyt testaamaan Oulun ammattikorkeakoulun opiskelijoiden kanssa ja kehittäneet ratkaisua sen päälle, että tämä on se tulevaisuuden osaajat tässä meidän kokonaisuudessa. Ja MeetLab on sitten aivan maailmanluokan kuvantamisen testaus- ja koulutusympäristö. Ja yhdessä me ollaan tämä Oulu Health Labs. Me pystytään yhden sopimuksen alla tekemään testaus useammassa näissä labroissa tai vain yhdessä, mutta yrityksille se näkyy kätevästi Oulu Health Labs -termin alla. Eniten mitä me tehdään on jonkun konkreettisen laitteen tai tuotteen testaus. Se on joku, josta ottaa kiinni. Se voi olla myös ohjelmisto, mutta älkää rajoittuko siihen, vaan se voi olla myös idea, jota arvioidaan. Nyt esimerkiksi meillä voitettiin kilpailutus tämän Oyster-yrityshautomon kanssa, ja me otetaan 10 ideaa heiltä kiinni, jotka arvioidaan ammattilaisten kanssa. Eli jo ennen kuin pannaan isot paukut siihen yrityksen perustamiseen, tai vaikka lähdetään patentoimaan joku uusi ratkaisu, niin meidän ammattilaiset voi antaa siihen palautteen. Ja sitten meillä on nämä fyysiset ympäristöt testaukseen myös, niin meillä voi järjestää esimerkiksi yksityistilaisuuksia, koulutuksia, erilaisia tuoteesittelyjä. Nämä on sellaista, mitä me halutaan just mahdollistaa tähän julkisen ja yksityisen yhteistyön edistämiseksi. Ja voidaan antaa sitten parhaalle ratkaisuille tunnustusta. Se ei ole pelkästään niin, että kokeillaan ja se oli siinä, vaan parhaat ratkaisut saa sitten tämmöisen laatuleiman. Oulu Health Labs jo testattu tai yhteiskehitetty leima. Ja tämä on ainutlaatuista Suomessa. Kenelläkään muulla testialustalla ei ole vastaavaa kyvykkyyttä kuin meillä näiden referenssin antamisen suhteen. Tämä ei ole lääkintälaitesertifiointi, mutta tämä on kuitenkin leima siitä laadusta ja yhteistyöstä. Ja vielä se toinen näkökulma asiaan, että se terveydenhuollon ammattilaisten ideat tai teidän ideat. Teillä on voinut syntyä tänä päivänä tässä nyt, että voi ettäkö ne tajuaisi Pohteella tehdä tollaista kehitystä, niin menkää tuohon osoitteeseen ja jättäkää se idea meille. Me napataan se kiinni ja jos se on tosi hyvä, niin me viedään se käytäntöön. Jo muutamana ensimmäisenä vuotena, kun me avattiin tämä mahdollisuus jättää ideoita, niin me saatiin, olikohan se parin vuoden aikana, saatiin 1000 ideaa. Eli siellä oli selvästi patoutunut, että tämä oli joskus 2018 paikkeilla. Ja nykyisellään se on asettunut siihen noin 600 ideaa vuodessa. Että näitä tulee tosi hyvin jatkuvalla syötöllä. Meillä on tapa, miten me käsitellään ne, viedään eteenpäin. Ja parhaat ideat muodostuvat sitten tuotteiksi. Esimerkkinä oululaisen yrityksen kanssa tehty hengitystaajuusmittari, joka hyödynti perus webkamera-teknologiaa, kuvan tunnistuksen tai oikeastaan tämmöistä koneenäköalgoritmia ja saatiin siihen ratkaisu tuotettua nopeasti markkinoille. Mitä tässä HOLA 5G Oulu-hankkeessa sitten on saatu aikaan? Tämä on sellaista, tässä oli aivan loistava kysymys, käytiin tuolla keskustelua kahvihetkellä ja oli tämmöinen kysymys, että onko tämä 5G nyt sitten sitä tulevaisuutta, onko tämä 5G se suunta, mihin mennään, niin minun vastaus on näiden kertyneiden kokemusten perusteella aivan selvästi kyllä. Me tarvitaan tietoturvallinen, suuren kapasiteetin omaava ja erityisesti viiveetön tapa välittää tietoa. Jo tämä 10 vuotta, mitä mäkin olen toiminut tässä terveydenhuollon kehittämisessä tiiviisti mukana, ja aiemmin olin sitten Nokialla langattomien ratkaisujen kehittämisen parissa työskentelemässä, niin tämä on se, mitä me tarvitaan ja viedä erityisesti se käytäntöön. Jostain syystä me ei olla vielä onnistuttu tuomaan niitä langattomia sensoreita leikkaussaleihin teho-osastolle, mutta aivan kohta se on mahdollista. Ja me voidaan tuoda myös nämä lisätyn todellisuuden ratkaisut. Jani tuossa vaatimattomasti esitti, että olisipa kiva nähdä tuonne sisälle, niin sekin on teknisesti jo aika lailla mahdollista. Kirurgin superkatse, nähdään se tuumori siellä tai muu oleellinen tieto potilaasta. Meillä on tässä myös tosi hyvä selkänoja, koska
miksi kannattaa tehdä julkisen ja yksityisen sektorin yhteistyötä, niin me ollaan tehty sitä jo, rakennettu näitä malleja 10 vuotta Oulussa, mutta nyt meillä on myös hallituksen tuki. Orpon hallitusohjelmassa luki se jo 2013 puoliväliriihessä nyt, tai 2023 ja nyt puoliväliriihessä 2025. Tämä vaan vahvistuu tämä viesti koko ajan, että tehkää ja mullistakaa tämä pelikenttä nyt yhdessä julkisen ja yksityisen sektorin yhteistyöllä. Ja mehän tehdään. Nämä konkreettiset yhteistyömallit sitten, niin me halutaan rakentaa tähän ekosysteemimalliin, joka hyödyntää tämän privaatti 5G-verkon toiminnallisuuksia. Ilkka Luoma, meidän hyvinvointialueen johtaja, jo 2019 sanoi, että tämä on se uusi sairaala, joka ehditään rakentaa nyt meidän elinaikana. Seuraava ei enää ehditä, se on sitten joku seuraava porukka, joka sen rakentaa. Niin nyt kannattaa hyödyntää myös tämä infra sen viimeisimpien teknologioiden kokeilemiseksi ja yritysyhteistyön mahdollistamiseksi. Ja tämä Hola 5G-Oulu-hanke on aivan konkreettinen esimerkki siitä, että me altistetaan myös sairaalan uusi infrastruktuuri, se rakennuskanta siihen, että tehdään viimeisimpiä ratkaisuja, mutta emme tehdä mitä sattuu, vaan niin kuin Erkki tuossa kuvasi, me ollaan tutkittu, että se on turvallista ja hallittua, ja näillä me päästään sitten eteenpäin. Isot laitevalmistajat ovat ottaneet meihin yhteyttä. He on testannut jo ehkä tätä langattomuutta 5G:tä laboratoriossa, mutta ne ei pystynyt testaamaan sitä todellisessa ympäristössä, koska semmoista testialustaa ei ole missään. Niin me halutaan nyt avata tämä alusta myös hallitusti sitten yrityksille testialustaksi. Ja tässä me tehdään yhteistyötä, sitten muun muassa Heikki on täällä, niin Heikin kanssa tuon Radiopark-hankkeen kanssa tehdään yhteistyötä, että rakennetaan siihen se hallittu malli yhteistyökeissien toteuttamiseksi. Henna Virkkunen mainitsi tässä nämä resilienssi, varautuminen, tietoturva, ne on sellaisia, mistä ei tingitä yhtään, mutta silti me halutaan pystyä kokeilemaan ne viimeisimmät ratkaisut käytännössä, jos ei nyt ihan siinä heti alkuvaiheessa potilastyössä, niin tosi nopeasti kuitenkin. Ja ollaan avoimia myös ehdotuksille pitkäjänteisistä strategisista kumppanuuksista, että me ei missään nimessä koeta, että meidän itse tarvitsee kehittää kaikkea, vaan otetaan niitä valmiita ratkaisuja myös siihen rajapintaan vastaan. Eli päätän tämän esityksen tähän. 5G ei ole vain teknologia, se on mahdollista ja se on itse asiassa palvelujen kehityksen alusta. Me ei olla nähty vielä mitään, me ollaan vasta alussa ja se on myös toiminnan uudistamisen alusta, että näillä sanoin tulevaisuutta kohti. Kiitokset Timo, ja mä oon sun kanssa aivan samaa mieltä siitä, että Oulu on startupeille paras mahdollinen paikka olla. Meillä on etenkin tämmöisille aloittaville, koska meillä on 3 esihautomo-ohjelmaa, joista yksi on Oyster Hetti-puolen esihautomo-ohjelma.